Liikuntamaailma on nyt 13 vuotta Nokialla liikuttanut nokialaisia. Meillä on hurjan paljon senioreita. Aamupäivisin meidän kuntokeskuksen ryhmäliikuntatunnit täyttyy eläkeläisistä. Ryhmäliikuntakuntosali on niin kuin meidän palvelut. Sitten me ohjataan tietysti, meillä on myöskin fysioterapiaa, osteopatiaa, hierontaa, sen tyyppisiä palveluita. Mutta ryhmäliikunta on ehkä isoin asia meidän. Siellä on meidän selkäranka. Jo kahdestakin syystä oikeastaan. Ensimmäinen on se, että me kannetaan niin kuin omaa korttamme kekoon siihen, että yritetään pitää ikääntyvästä yhteiskunnastamme huolta täällä Nokialla ja liikutetaan heitä. Ja väistämättä siinä jossain kohtaa käy niin, että pitää hakea apua heidänkin sellaisista hoivalaitoksista. Ja se elämä siellä on välillä hieman yksinäistä. Munkin isovanhemmat on sen reitin jo kulkeneet. Ja musta on hyvä, että joku jaksaa piristää heidän arkeensa. Niin tärkeää työtä teette ja siinä halutaan ilman muuta olla mukana.